Professori Pulkkisen esityksen innoittamana ajatukset siirtyivät tuonne 40 vuotta taaksepäin aikaan, jolloin aloitin opettajankoulutuslaitoksessa kasvatustieteen luennot. Silloinen kasvatustieteen professori pani nuoren opiskelijatytön vastaamaan kysymykseen, onko oppilas olio sinänsä? Niin, nauratti silloin, mutta jos mietin taaksepäin niitä oppeja ja kokemuksia, joita silloinen yliopistouudistuksen läpikäynyt koulutusohjelma toi, niin eipä sieltä juurikaan monta niin elämässä käänteen tekevää kokemusta ollut kuin se, että määrittelin itselleni, onko oppilas oli jo sinänsä. Ja nimenomaan tästä lähtökohdasta se, että aikuinen ei määrittele lasta tai oppilasta tai perhettä, vaan se voi olla todellakin paljon muuta, mitä me näemme, viitaten juuri professori Pulkkisen esitykseen. Sivistystoimen ja sote-palveluiden yhteistyö on tässä esityksessä kahdesta eri näkökulmasta. Toinen on sieltä peruskunnan sisällä, liittyen LAPEen ja HYTEen, ja toinen näkökulma on sitten sinne maakuntaan, että kuinka rakentuu tästä palapelistä kokonaisuus ja kuinka saavutetaan paras optimaalinen tulos asiakkaan näkökulmasta. Tässä on laitettu sisote, mutta toki tähän kuuluu myös tekniset palvelut, samalla elinvoima, konsernipalvelut, koska tarvitaan moniammatillista poikkihallinnollista työtä, mutta tietenkin tässä keskustelussa kulminoituu nimenomaan sivistystoimen ja sosiaali- ja terveyspalveluiden yhteistyö. Tätä on lähdetty rakentamaan Päijät-Hämeessä, mutta myös sieltä kunnasta, jota itse edustan, eli Heinolan kaupungista. Tässä on näkökulmia palapeli nimeltä lapsen elämä. Ja nimenomaan se, että herkästi koulupuolelta tai päivähoidosta ajatellaan, että vastuut, velvollisuudet loppuvat, kun lapsen kantapäät vilahtavat siitä koulun portista. Sitten toisaalta taas sote ajattelee, että hoidetaan me nämä viikonloput ja illat, mutta ei keskustella siitä sitten koulun kanssa. On salassapidot, on kiireelliset aikataulut, on vaihtuva henkilökunta. Ja näin ollen lapsen elämä pirstaloituu, tieto ei kulje ja lapsi on hukassa sekä koulussa että kotona. Me ollaan nyt vuoden verran käyty keskustelua varhaiskasvatuksen ja lasten sosiaalityön yhteisymmärryksestä. Ja kun me aloitettiin tämä, niin voi todella todeta, että kun sitä tietoa ei ollut toisen tekemisestä, niin tilalla oli aikamoiset fantasiat. Pöydän molemmat puolet olivat siilipuolustuksessa. Ja ajatellen, että kun tuo vastapuoli pöydän toisella puolella ei tee mitään. Pitkän keskustelun ja prosessien jälkeen olemme päässeet siinä eteenpäin, mutta edelleen tässä on vielä monen lainkoukeron tulkinnan ja kaavoihin kangistumisen merkkejä. Mutta tie on avattu, polku on auki. No sitten pois lähettämisestä lähellä auttamiseen. Ja ajatus on se, että mitä kipeimmin perhe tarvitsee apua, mitä heikompi siellä on se vanhemmuus, sitä huonoimpia he ovat lähtemään lapsensa kanssa hakemaan apua lapselle tai itselleen. Ja jotta me onnistutaan näissä tehtävissä, meidän täytyy tuoda tukitoimet ja terapiat mahdollisuuksiin asti sinne lapsen tuttuun turvalliseen toimintaympäristöön. Mitä turvattomampi lapsi on tai perhe, sitä turvallisemman kontekstin se vaatii ympärilleen parantuakseen tai voimaantuakseen.
No kolmas on sitten tämä, no miten sitten mennään tänne kohti 2019 vuotta? Se on hyvin pitkälle vuorovaikutus- ja viestintäkysymys. Täytyy määritellä, mitä on kunnan ennaltaehkäisevä työ, mitä se on maakunnassa, mitä on maakunnan sote-työ verrattuna kunnan ennaltaehkäisevään työhön. Laki edellyttää meiltä rakenteita, resurssia, henkilökuntaa, osaamista, mutta me ei vielä oikein tuolla kunnassa tiedetä, että mitä me oikein siellä tehdään. Tässä on visio, joka on muotoutunut sen mukaan, kun Heinolassa tehtiin hyvinvointiohjelmaa strategiaan liittyvänä. Ja kuntalaisen asiakkaan lapsiperheen näkökulmasta sivistystoimen palvelut voisivat olla se alusta, jolle sitten nämä tukitoimet voitaisiin laskea. Lapsiperhe haluaa sujuvan arjen. Lapsiperhe haluaa, että tulevaisuus ja päivä on ennakoitu. Pystytään arvioimaan, mitä tapahtuu, jos tarvin apua, tai mitä tällä viikolla tai tänä päivänä tulee mahdollisesti tapahtumaan. Ja sitten se, että meillä on mahdollisuus antaa sitä harrastustukea, mutta myös antaa lapsen olla vaan lapsi ja leikkiä kotona. Ja se, että me onnistuisimme tässä, tarkoittaa sitä, että meillä on yhteinen näkemys siitä, mitä palveluita ja miten se sitten järjestetään kunnassa. Siellä tehdään yhteistyötä sivistystoimen laajennetussa ajatuksessa myös sitten liikunta, kulttuuri, kirjasto, harrastustoiminta ja koulu ja päiväkoti. Ja tuo harrastaminen, nyt kun on nyt puhuttu siitä, että harrastusta viedään kouluun tai päiväkotiin, niin äärimmäisen kannustettava ajatus. Heinolassa perhekeskustoiminta on täyttänyt jo 10 vuotta. Ja tässä on malli siitä, kuinka tämmöinen monialainen yhteistyö ja yhteensovittava johtaminen todentuu siinä mallissa, joka meillä Heinolassa on. Tähän liittyy se ajatus, että sanotaan, että lehtori opettaa matematiikkaa, alakoulun opettaja opettaa lasta, mutta kuitenkin tehdään ennaltaehkäisevää työtä ja se yksittäinen työ on osa suurta kokonaisuutta. Ja nimenomaan se, että on poikittainen keskustelu siitä, että meillä on yhteinen näkemys ennaltaehkäisevyydestä, tai sitten, että ei sanota vaan, että no on, koko varhaiskasvatus on ennaltaehkäisevää. Totta kai se on. Mutta se, että me kirjataan ja kuvataan niitä palveluita, jotka me koemme ennaltaehkäiseviksi palveluiksi, niin tekee niistä sitten vasta kouriin tuntuvia ja tosia. No miten sitten maakunnan tasolla? Päijät-Hämeessä on sivistystoimen johtajien maakunnallinen ohjausryhmä, ja sekin täytti vasta edes 10 vuotta. Ja tämän sivistystoimen maakunnallisen ohjausryhmän puheenjohtaja osallistuu myös maakunnalliseen HYTE-ryhmään sekä maakunnalliseen LAPE-yhteistyöryhmään. Samalla tämä sivistystoimen johtajien ohjausryhmän valmistelija, kehittämispäällikkö Anja-Riitta Karlsson on myös maakunnallisen LAPEn ohjausryhmän puheenjohtaja. On haluttu sitoa sekä meillä aloittanutta hyvinvointikuntayhtymää että sivistystoimen johtajien asiantuntemusta ja sitoutuneisuutta tähän maakunnallisen tason työhön. Ja se on ollut aika hyvä liima viemään sitä asiaa myös sitten tuonne kuntien sivistystoimintaan ja sieltä kautta sitten järjestöihin. Ja kuntien sisote valuu sitten tuolta maakunnallisesta LAPE-yhteistyöstä tuonne kuntiin. Ja nimenomaan
tarvitaan mallinnus, tarvitaan kuvaaminen, että ainakin se, mihin niin kuin itse olen törmännyt, niin poliittiset päättäjät tai ylätason päättäjät miettivät, että tämä nyt on vain jotain käsien heiluttelua. Ja siihen vaan tarkoitan, että on hyvinvoiva ja hyvää tarkoittava asenne. Mutta ei se sitä ole. Tässä on sitten, 0 minuuttia, maakunnallisen lakivalmistelun tilanne, jossa kuntiin on nimenomaan todettu, että kuntiin jää ikääntynyt, erityisen tuen tarpeessa oleva vammaisten tuki, ehkäisevä lastensuojelu, päihdetyö. Tämän kuvanimi on Tippaleipä eikä Suotta. Mutta nimenomaan se, että tässä kuvataan, kuka ottaa vastuun niistä töistä, jotka 2019 edellytetään sisältyvän lapsiperheisen palveluihin sekä ennaltaehkäisevään työhön. Ja muutosohjelma. Tällainen pitäisi tietenkin saada aikaiseksi, että meillä on jatkuvaa toimintaa, pysyvät rakenteet, poikkihallinnollista johtamista, osaavaa henkilökunta ja hyviä toimintakäytänteitä. Edelleenkin sanon asiakasta varten. Kiitos.